niin, morjesta! Tervetuloa NKD uusimmalle videolle ja nyt on ollut hirveä touhu tallissa päällä kuukauden ja paria. Auto rupeaa olemaan maalauskunnossa, niin ollaan kuvattu jonkun verran täällä tallilla kaikista eri osa-alueista, niin lähdetään kahtoo vähän mitä kuukauden aikana on touhuttu ja katsotaan missä vaiheessa ollaan tällä hetkellä ja mitä tästä sitten jatkoa seuraa. Ei mitään, mennään klippien pariin. Ja se on moro. On tosiaan tätä loppiasta viettämässä yksin tallilla ja tullut niin kovasti kaikkia touhuttua, niin pitää välillä kuvata, että tulee vähän muistikirjaan täytettä. Ja sitten yksi semmonen special työkalu tuli rakennettua, niin pitää ottaa siitä pieni pätkä. Käypä kattoo mitä ollaan tänään touhuttu. Nyt on tosiaan tuo hiekkapuhallusaika varattu ensi viikolle, niin koittaa, että tässä saadaan nuo viimeiset metallihommat tehtyä, niin ollaan sitten valmiita maalaamaan heti sen jälkeen. Viime vuonna kisoissa silloin jouttiin nämä päntätä solomuun tästä tuo, kun se rengas kävi siihen tänne ylöskön jylhän kanssa jättiin vähän kopiksi, niin ne fiksasin tuosta ja sitten nämä yläpäät on nyt, eli Mikko on itse asiassa tehnyt nämä valmiiksi nämä levyt, niin mä vaan hitsasin nämä paikalle ja tuonne täytyy vielä tuo reikä vinguttaa, niin sen jälkeen ne on sitten valmiit. Toiselle puolelle on vielä maalit kuivumassa, että saa sen vielä hitsatalla jää. Mutta nyt siihen mielenkiintoisimpaan asiaan, niin tosiaan tällä puolella on jo nuo VRC-putket hitsattu paikalle ja siihen joutui semmoiseen erikoistyökalu tehdä, että tämmönen special toolsi tuli tehtyä. Niin, eli siinä on 33 millinen terä. Ei oo kuule kontsa päällä nyt, ei mene. No joo. Ei mitään, katsotaanpa. Mä täytyis taas vielä näin päin maailmaa suoraan, niin mä teet vähän haasteita. Katsotaanpa mitä me sille keksitään. Teillä loppu akku. Onko näin? Oh. Tosi lähellä. Laturi on kotona. Hyvä. Mistari yläpäitä hissaan tähän. On ihan ruostevaurio. Ei ole. On löyty muuten ruostetta. Mutta kattoo. Aivan käsittämätönkin vaan. No mikähän se nyt? Suola. Kato. Ootko sä löytänyt ruostetta? En mä oo kyllä ehtinytkään. Emeli löysi jostain. Niinkö? Siksikö se hitsaa noin kovasti? Onko sä pikkupullollisen kohta hitsannut kaasua, kun tämmönen kiisi täällä? Kyllä mä luulen, että se tulee tuosta massasta. Mutta mitä ottaa mieltä, onkohan se salaisuus tähän BMW-hiljaisuuteen, niin on kyllä aivan ankarana Onko tää hiljainen auto? No ei, mutta yleensäkin niin kyllä pemarit on kohtuuhiljaisia. Niin jos niissä kaikki saa samaan verran, kun välillä tuntuu, että 2 senttiä on massaa pohjassa. Ihan järkyttävää määrä. Tuli ryhmään jossain vaiheessa viesti, että olisi hyviä hommia, niin mä otin rälläkän mukaan. Joo, mä kahtoin. Arvelin, että olisi jotain. Ei sillä tämä itsestä mihinkään tarvitse. Ei varmaan, joo ei kannata. Siinä tuli käyttää. Joo, no hyvä, että täällä. Joo, niin tulikin. Tietää, että nyt tulee valaamista. Mikä sulla on? Jätä pois korvissa. Mikäs täällä on pläänikö? Näin hirveästi porukkaa. Huomenna on hiekkapuhallus. Tomorrow. Tomorrow. Keskiviikko. Mikä on keli? Jos ei saa vettä. Sataako huomenna vettä? Ei, toivottavasti. Toivottavasti ei saa. Joo, se oli vähän niin, se on niinku ehto, kun se pihalla puhalletaan. Jos ei saa vettä, niin huomenna on 12 puhallus. Ja jos sataa, niin... Onko sä töissä ollenkaan? Minä? Niin. Mä joudun soittaa
työjohtajalle, että nyt on force majeure tilanne. Mitä jos mä lähtisin ruoalta pois? Niin Joo. passaa. No Jatketaan sitten loppuviikosta vähän pitempää päivää. Joo, tekee yhden ympäri päivää sitten. Ympäri päivää. Eihän sitä tarvitse 4 tuntia jatkaa yhtä päivää, niin se on otettu takaisin. Semmonen. Juonpa kahvit ja sitten ruvetaan oikein touhuun. Mille sä olit tullut? Oliko sä... Onko ollut mitään sun autoa? No mä toin puolet melkein mun autoja. Mutta en muista mikään mikä sajokuntainen. En muista mikä on sun. Kuvaa jotakin, joka tekee oikeita töitä. Naama hikuaa! Lämmintä on. Jäätävä meno täällä. Mahtavaa olla Tannillapa tämmönen meininki. Tämä on niitä autorakennuksen niin mukavimpia hetkiä, kun Tallilla on porukkaa niin, että tämmönen meininki. Ei laitteet riitä. Että on niin paljon porukkaa, että ei laitteet riitä. No niin, homma on bueno. Puhallusta vaille. Sami ei tarvitse käydä suihkussa, kun sille ei tullut hiki. Ei Joo. Tää vähän muurarilta näytät kyllä. tältäkö ne näyttää? No mun mielikuvissa. Joo, ei muuta kuin huomiseen. Näin jo. $500. Moro. Moro. Kavereita tuli. Mitä sä mittailet täällä? Meillä on ne... Putkia mittaa. Joo, Jani innostui vähän speksailemaan meidän moottoria niin vaihteeksi. Niin. Kantta ja pakosarja ja imusarja. Niin mitataan pakosarjan pituus ja imusarjan pituus. Niin se saa vähän laskettua tehoalueita ja mille kierrosalueelle minkälaisia tehoja haetaan. Jos jotain pientä muutosta sillekin saralle koitettaisiin tehdä ensi kesällä, niin ei varmaan mitään. Mä oon nuukana miehenä, pistin rahahanat kiinni, että nyt ei tuu 3 litrasta eikä uusia nokkaakseleita, että jotain muuta voi keksiä. Tuo kuulosti mittaus siltä, että tulee uusi pakosarja. Joo. No, aika näyttää. Niin, se varmaan haluaa vähän pitemmän. Katsotaan mitä se meinaa. Sitä luulisi. Kerrotaan sille Kerrotaan sille mitat ja kuunnellaan sitten suu auki, että mitä se mies kertoo. Sä oot viime YouTubelta, mitä mä oon seurannut, niin nyt sä oot ainakin purkanut moottorin täällä. Niin onkin, joo. Sitä ei olekaan sen koommin. Tuli aivan yllätyksenäkö? Joo, täällä on tämmönen... Jussi! Paikallisesta varaosaliikkeestä meidän sitten käyn tilaan nuo kiertokongen ja Kampiakselin laakerit ja mitäs muuta. Pistäänkö Päyeniin vai Victor Rangein kannetiiviste? Sen voisi jostakin muualta hommata. Olisiko näin, että ei? Joo. Hyväksi havaittua. Mutta anyways, niin kun palataan niin alkuun, niin tosiaan avasin moottorin ja tuossa männäpäivinä ja täältä ei löytynyt mitään, että kaikki on
kampiakseli jo huippuja pyörii hyvin ja laakerit oli kaikki kunnossa ja ei löytynyt sillä lailla mitään vikaa, että ei muuta kuin tämä on semmonen perushuoltaja takaisin nippuun. Niin. Eli uudet laakerit tänne ja kiertokangen pultit me laitetaan aina uudet, kun ne on venyvät pultit, niin ei oteta sitä riskiä, että menis tuo pultti poikki, niin sehän tarkoittaa aina sitä, että se tulee kiertokanki lohkosta sitten läpi ja menee koko moottori uusiksi. Ei oteta semmoista riskiä, vaikka ne periaatteessa pitäisi muutaman kerran aina niin pystyäkin laittaa, mutta se on halpa henkivakuutus. Sen verran edulliset ne on niin, kyllä. Että... jonkun muutaman satasen maksaa. Ja sitten mitäs muuta moottorille? Damperi meinattiin, että mäkään en ole ennen tiennyt, että nämä Atin damperit, niin nämä pitäisi aina huoltaa tietyn välein. Viedään tämä Atin damperi ja suuttimet Hämäläisen Jussille, Pro Enginesille ja käydään kahtoo Heinosen Laurin NASCAR-moottoria siellä. Jaa, sielläkö olisi semmoista? Niin mä vähän luulin. Mä vähän luulen, että siellä olisi semmoisia. Koko porukalla joo, ihmettelee sen. Ei vaisinkaan. Vie vaan ne Jussille ja mitäs muuta. Se kuivasuppupumppua meillä oli tarkoitus laittaa, mutta meni kyllä siinäkin rahahanat kiinni, että ei muuta kuin putsataan vaan ja laitetaan sama pumppu vielä takaisin ja ensi kesäksi. Että ainut vaan, että nyt sitten ruvetaan siihen pitäisi nyt rakentaa semmonen erillinen pyörä siihen, niin että se on 2 osasta se kuivasumpun pyörä, niin pystytään sitten vaihtamaan välityksiä siihen. Niin voidaan kokeilla vähän eri välityksiä siihen. Niin jos päästäisiin siitä öljyvatkaamisongelmasta eroon sille. Tai ainakin radikaalisti pienennettyä sitä. Niin kyllä. Semmosia olisi niin ajatuksia. Ajatus on, että se pumppu pyörii liian nopeaa. Ja se on kaikilla radoilla, missä on ajettu pienemmällä välityksellä tai joutuu ajaa pitkän matkaa niin lähes rajoittimeen, niin siellä se on aina ollut pahin. Että sitten jos saa ajaa semmoista isua kovaa, niin siellä se ei ole se ollut se ongelma sitten semmonen. Toivotaan, että siinä on nyt ratkaisu meille. Ettekö te sitä pumppua Mikon kanssa käynyt läpi, ettei se ole muuttunut miksikään siitä, mitä se on ollut koskaan? Niin, silloin kun me rakennettiin tätä moottoria, niin silloin käytettiin auki ja niin ei siinä ollut mitään. Ihan samanlainen vieläkin, että ei ole sieltä lähtenyt mitään alumiinihippua. Meillähän oli öljyn mukana, tuli vähän sitä hippua, mutta paljastui, että se tuli vaan tuolta huotisäiliöstä. Mehän käytettiin silloin viime keväänä aukikin tuo kuivasuppusäiliö ja venttiilikupat ja tarkistettiin, että ei siellä näkynyt mitään. Niin se on tosiaan. Ja se tuli aina, kun sinne huohottimeen kertyy niin sitä öljyä, niin se tuli sieltä se hippu. Kyllä. Niin ei tässä mitään. Pitäis vaan malttaa olla täällä, mutta tekis mieli olla tuolla kotona tallisaanalla. No, mitä sä oot siellä tehnyt? Vesijätin päällä istunut. On jännää siellä. Onko näin? Just jotain kuviakin pitäisi Instagramiin laittaa tuota. Just. Mä mietin itse asiassa siinä kotona nyt, kun oli, että pitäisiköhän aktivoitua itsekin muutenkin YouTubea katsomalla tähän touhuun, kun kattelin, että sehän alkaa tammikuun vähän kääntyy niin tuonne loppupuolelle pikkuhiljaa tässä. Ja... No, mä kävin tuossa printtipisteellä. Se oli tietenkin tammikuun 20. päivän huiteilla. Niin me vähän sovittiin, että maaliskuun toka viikolla olisi kuorma-auton teippaus ja heti sen jälkeen maaliskuun puolessa välissä kilpa-auton teippaus, niin siinä on 1,5 kuukautta. Just. Joo. Onko huomenna on tallipäivä ja torstaina ja lauantaina? Ja... Joo, ei. Kyllä mä lähden vaimon kanssa lomalle. Mutta kaikilla muilla? Muut voi kyllä käydä tekemään tuo kori. Että puhuttiin jo vähän korin maalauksesta alustavaa aikataulua helmikuun puolen välin tiedämille. Se olisi semmonen 4 päivän rypistyskö. Joo. Vie auto Nikorille ja maalataan pohjasta ja sisältä ja joka paikasta. Ja nyt tulee vähän eriväriset turvakaaret ja tuo muu kori. Niin vähän luo lisää semmoista viimeistelyn makua tuohon. Semmoset olisi tarkoitus nyt tehdä. Mitäs muuta?
Tää menee tavan höpinäksi. Pitääkö ruveta lyömähän tuo damperi irti, että saadaan... Joo, mulla ei ole muutama päivä tässä vielä Kokkolassa. On kiire työmaalta, niin mä kerkeän töiden jälkeen viedä se sitten Jussille nuo hilut. Niin onpa sitten valmiina. Ja otapa koppi nyt tästä, niin tilaat ne laakerit. Joo. Kun menet töihin huomenna. Mä lisään sinne. Mä tänään justin tilasin tonnilla puslia sulle ja... Mä otin ne Noora-auton pussakin. Mä kyllä sanoin sille, että mikä ihmeet nämä yhdet puslat on, että enää mihinkään Zetassa sovii. Mutta sitten ne huomasivat, että nämähän passaa johonkin muuhun pemaarihin. Joo. Se rupesi kyllä narisenkin jostakin takaa, että pitäisi jotakin narinahelojakin sinne vaiheelle. Ei kerennyt yhtä korjata, kun toinen tulee. Tää varmaan vie korjaamaan. Niin, koirille. Niin. Eiköhän ne siellä. Kyllä ne siellä hoitaa. No niin, ruvetapa pois. Joo. Mikä se oli tämä meidän kone? Timo. Timo korjaa. Joo. Timo hitsaa ja Timo tekee vaikka mitä. On kyllä ihan asiallinen kone. Vaikka Kempillä hitsailee tuolla työelämässä, niin ihan soiva kamma. Harraste homma. Timo hoitaa. Kyllä. Tehtiin tosiaan tuo turvavöitteen kiinnitysputki nyt tuonne ja tämä takarauta tälle ja loput saa sitten hitsailla migillä. Kyllä kelepaa. Täältä Petteri väsäättäkö? Rälläkät huutaa heti. Pitäis tehdä vähän sitä, ettei se vauhtipyörä tuu sisään. Joo. Teette ennakkoa, vaikka sä ei tullut ensi kauelle, mutta nyt kun maalataan niin. Ei. Joo, nythän se on tää. Se tulee piilo. Mihinkä se tulee? Sinne siirtää. 15% Kyllä. Älä ei ottaa vaiheella tätä pullista, mutta ei mitään pullista. Joo. Teillä tiimi toimii. Joo. Pakkaa se. No. Mä oon semmosenkin väsää nyt täällä. Joo, taitaa aivan enemmän. Hyvä näköinen. Ei mitään. Joo. Taaksehan se meni tuo vanha grilli Bolt Onina paikalle, että tuolla paikat oli valmiit. Tuleeko ne siis nuo telineet, mitkä tuolla sun johtajan takana? Niin? Joo, nuohan siis on niin meno päällä, että ei mä olla rälläkkää sammuttaa. Joo, silloin kun tehtiin nuo korimuojot, niin nuo oli siinä toisessa korissa nuo pukit. Ne tuli silloin sen mukana. Okei. Niin. Pikkusen kiinnitysmuutoksia niihin. Niin. Tosiaan on tarkoitus maalata pohoja alta ja sisältä ja turvakarт ja ympäri asti, niin pystyy siinä pyöritellä sitten samalla kun maalaa. Niin Joo. pystyy samalla kertaa maalata sitten pohjamaalit yli asti. Sen takia nuo käppyrät tehdään. Joo. Tankin peltejä vielä nuo pojat sanoivat, että tuolla olisi pikku hitsuuta. Joo, tuo alareuna vielä. Joo. Pitäisi tehdä. Mitä oot mieltä? Tuliko ihan asiallinen? Kyllä, niinkö tekijöihin nähen, niin mun mielestä ihan asiallinen. En kyllä moiti yhtään. yhtään. Hieno tuo takalippa tosta. On. Haluatko sä esitellä sitä? No ei siinä paljon esiteltävää on. Katsotaan nyt miltä se näyttää. Niin tosiaan nykyään pitää koteloa ja se tankki, niin se tulee tänne sisälle se tankki. Ja täällä on pieni kolo, niin tulee täyttöputkista tähän ja se tulee siitä koupen takaluukusta läpi ja Joo. sitten se tankki tulee tuonne sisälle ja tähän tulee vielä yksi pelti tähän päälle, että se niinku tuplakoteloiti niin sanotusti. Kyllä. Ne sumi ja linssi, mutta siistit on laskettelulla sit sulla. Mä kävin rukalla. Joo, niinhän sä kävit.
Jäi päähän ne sieltä. Joo, näin. Joo. Ei mennyt murtunutkaan mitään siinä, vai oliko sä rinteessä? Oli joo. Joo. Oli vaeltaa yhden päivän ja yhden päivän rinteessä. No niin. Vieläkin hei, laski suksille ja lumilaudalle. Oho. Viimeksi ala-asteen vitosluokalla laskettelusuksilla, niin kävin vuokraa oikein, ajattelin, että mäpä kokeilen, kun tuo on mukava. Terve! Oh. Jakke. Emil hitsaa tuolla toisella puolella. Se sulle vaan räppii sinne. Jos joku haluaa ruveta editoimaan videoita, niin mulla olisi siinä 3 videota editointipöydällä, mutta kun mä en saa kerkeä tehdä niitä. Joo. Tai joku noheva ruveta tekee niitä, kun ei itse saa tehtyä. Ne loppuu kellosta tunnit. Tai sitten jos on myyä pari tuntia aina joka päivään lisää tunteja. Riittääkö 2 tuntia? No 26 tuntia jos olisi joka päivä, niin mä veikkaan, että sitten riittäisi. Okei. Katsotaan kumpi löytyy ensin video Joo. toiselta puoleen. Editoija vai ne 2 tuntia sulle? Joo. Mä löysin Emeli sponsorikassaa. Siivosin. Ei markka! Viimeisen päälle. Täällä oli Lindvallin peruja. Se voi olla. Joo, mä en oo täällä markka-aikana tainnut käy. Ei. No markkaa, että olisi hengissä. Minä vuonna me ollaan tultu tänne ekan kerran fiilistelemään. Sä tuli vaan ovet, että mä olin aivan tärinä päällä, että nyt täytyy ostaa halli. Jaa, milloinkohan? 09. Niin, silloin 09. Siitä asti touhu. Äkkiä se aika menee. No. Kauan sitten on? 14 vuotta. 15 vuotta. Olitte te syntynyt silloin? Nippanappa. No niin, tässä nyt tuli tämmönen kaiken maailman koostevideo, että paljon ollaan tehty ja vähän kuvattu ja ilman juonta ja mutta niin koitetaan tästä saada semmonen jonkunlainen video aikaiseksi, niin pysytte vähän kärryllä mitä täällä touhutaan. Kova touhu on päällä, mutta välillä meinaa tämä kiireessä tämä videohomma vähän kärsiä. Mutta ei se mitään. Tää on vähän tämmöstä. Kesällä tulee taas varmaan. Tuutin täydeltä. Kesällähän on yleensäkin tullut hyvin. Se on niin helppo tehdä, kun siinä on niinku semmosia aina niinku mitä tekee. Mutta näin tallisaksi on niin pitkä kestona se mitä tehdään ja hirviä köyhetys päällä niinku viikosta toiseen. Tahtoo vähän jää. Tai pitäisi olla niinku tehdä koko ajan niitä videoita. Tiedätkö, 2 viikon välein ja sitten vaan laittaa mitä oot tehnyt, mutta ei vaan riitä aikani. Mennään fiiliksen mukaan. Vedät tästä purkkiin nyt sitten. Tästä videopurkkiin ja ensi kerralla sitten lähdetään Nikorelle maalaushommaan. Moro! Ja talomies tekee heti metallimies aivan. Onko sä käynyt jonkun metallipuolen kanssa? En. Kannuksen maatalousteknillinen yliopisto. Just. Siellä on vähintään kyllä käynyt jonkun Siellä on munko maatilapuolen. Siellä on sakkiopeissa on. No. Tulee semmoista saumalta kehtaa kuvata. No hyvä en tiedä, mutta Tarviks sä valua, onks sä pimiessä siellä? se on. Tämä on kyllä nyt vähän samaa tällä.